Moro, Peet ja pelipoika, täällä Messi. Noniin, oi perkele. Okei, noniin, kaksi. Roidi. Please, ihmiset. Mitä sä tanssit? Okei. Pro. Päivä. Älä liiku. Älä. Helvetti. Kai. No moro. Taas. Takana. Oh, se nyt oikein taas. Kyllä mitä. Mitä? Joo. Hyvä. No. Ai, tilatko kanava? Kas. Älä vetää. Mitä? Joo. Älä vetää.
shit, tätä passeria. Ai joo. Tommonen. Joo, pois. No, sinä nyt edään edelleen. No, katso. Ei voi päivää. On siis ihan hyvin. Joo, joo. Miksei? Ala vetää. Mistä kaikki olette noin outoja? Joo. Bye bye. Good boys. Hyvä. Tullo. Voi kakka. Tää on ihan hyvä. Noniin. Moro. Miksi kaikki nämä on back home? Mistä se on aseita? Varmaan täällä. Let's. Oh! Gun. Gun on down. Missä on ne helvetit? Mä kuulen tästä. Vuonna lailla. Ei mä asun.
tää siis... Oh shit. Sitten ei tää. Hirveet lihaaset. Älä oo vihainen. No niin, bro, no niin, katsotaan miten sut. Sulla on kaikki reilassa, brodi. Älkää päästäkö. Bro, mitä spavnii? Siis onks siellä vamma? Mitä? Okei, sulla on kauhean siis, elikkä on Samper, Leaf, tietenkin Leaf. Moro! Amri, Dennis Airponen. Jos nyt tulee taas